Top Secret 200 mailin reittisuunnitelma Pogostan Ultra Trailille. Lähdetään tästä tekemään. Otetaan tuolta toi. Sitten ladataan GPS-tiedosto Pogosta Ultra. Tässä on mun viime 200 mailisen keskimääräinen liikkumistahti gäppivauhtina 10-20. Valitaan trail. Lasketaan arvio 60 tuntia. Aika hyvin pitää paikkansa. Sitten lasketaan segmentit. Reitillä on 6 segmenttiä. Ensimmäinen on 120 kilometriä. Toinen on 80. Toi pitää ottaa pois. Pelkät numerot. 30 kilometriä. 65. 13. Ja tää laskee ton viimeisen tonne. Kyllä. Ja tässä on segmenttikohtaisesti kaikki nousut, kilsat, keskitahti, energiat tolle tahdille. Noin, siinä on huoltovälit. Täällä on koosteenergiasta, mutta sitten toi aika laiha energia, mutta ihan hyvä noin rauhalliselle tahdille, mutta mä laitan vielä vaihtoehtoisen mun gäppivauhti 100 mailin keskimääräinen tahti. Tommonen, niin se on aika hyvä, tommoista 40-45 tai sellaista rauhallisesti kun mennään. Niin se näyttää täällä koostesivullakin kaikki noin, mutta nimenomaan tässä, jos ottaa tämän custom-kalkulaation, painaa tosta, niin nyt se siirtää ton isomman hiilarimäärän tonne segmentteihin ja tänne näin. Mä teen niin, että mä otan tosta ja mä exporttaan tästä itselleni noin ton muistiin ja sitten mä haluan vielä tolla hiilarilla, niin mä teen sitten tommosen export. Aika hyvä. Ja siitä tulee tämmönen yksinkertainen selkeä PDF, mistä on helppo, minkä on helppo tulostaa ja tehdä muistilista itselleen vaikka taskuun. Yes. Aika hyvä. Kyllä.